miten minun pitäisi menetellä, jos haluan luoda useamman koesuorituspäivän ja määritellä, mitkä opiskelijat pääsevät tietylle kokeelle. Aloitamme luomalla kokeen, eli lisään aktiviteetin ja tentti. Tentin nimeksi koetilaisuus 1. Ja valitsen myös ajastuksesta, otan käyttöön tentti alkaa ja päättyy ja jätän nämä ennalleen. Tämä tarkoittaa sitä, että tentti alkaa samana ajankohtana, kun se päättyy. Eli suljen tämän tentin nyt kaikilta osallistujilta. Ja se sen takia, koska haluan tehdä tähän poikkeuksia. Jos tentti on muuten valmis, siinä on kaikki tehtävät, kysymykset, niin voin monistaa sen. Eli valitsen tästä kopioi. Ja voin nimetä sen tästä uudelleen. Voit toki lisätä päivämäärän tähän tilaisuusnimeen, jos koet sen tärkeäksi. Valitaan ensin, ketkä pääsevät koetilaisuus ykköseen. Muokkaa asetuksia ja tästä menet alaspäin ja löydät tästä osallistujien poikkeuspääsyt. Eli tästä kokeen hyvin lyhyestä ajasta voi lisätä poikkeuksen. Ja valitsen tästä samun, jolla on pääsy. Ja annetaan koko päivä aikaa. Voin tallentaa ja lisätä toisen poikkeuksen. Jos et halua koko luokkaa valita näin, voit tehdä myös toisella tavalla, eli sallitaan ryhmälle pääsy. Eli tallennetaan samun pääsy koetilaisuus ykköseen. Tämän jälkeen luodaan ryhmä lopuille opiskelijoille. Eli käyttäjän hallinta, ryhmät. Luodaan ryhmä, jonka nimi olisi esimerkiksi koetilaisuus 2. Tallennetaan muutokset. Merkitään koetilaisuus 2, jossa on nyt 0 osallistujaa, ja lisätään tähän käyttäjiä. Koetilaisuus 2 on nyt tulossa 4 opiskelijaa. Voimme nyt palata koetilaisuus 2. Muokataan asetuksia ja valitaan ryhmien poikkeuspääsyt. Lisää ryhmälle poikkeuspääsy. Ja jos meillä on useampi ryhmä, niin voimme valita ryhmät tästä. Ja tälle ryhmälle annetaan aika vaikka syyskuussa. Nyt kaikilla opiskelijoilla on omat ajankohdat tähän tenttiin. Opiskelijalta se näyttää tältä. Jos hän pyrkii koetilaisuus ykköseen, niin hän näkee, että se on suljettu eikä hänelle tarkoitettu. Jos hän valitsee koetilaisuus 2, hän näkee tästä, milloin se on hänelle auki.